Hommasin elämäni ensimmäisen videotykin ja myöskin valkokankaan ja tälle tykille sitten kattotelineen. Tykki saapui tänään, mutta se valkokangas ja teline saapuvat varmaankin huomenna. Teen näistä kaikista unboxausvideon, laitan ne samaan videoon sitten YouTubeen. Mutta kun ne kaksi muuta tuotetta saapuvat tästä huomenna, niin joudut odottelemaan huomiseen. Tai oikeastaan minä joudun odottelemaan huomiseen, sinä näet ne kaikki sitten kerralla. Mutta aloitetaan tämän tykin paketin avaaminen. Kyseessä on Epsonin EH-T2V5400 tökki. Ja ei muuta kuin paketti auki ja katsotaan mitä se on syönyt. Käyttöohje ja jonkinnäköinen DVD tai CD. Kaukosäädin. Virtajohto. Kaukosäädimen patterit. Ja sitten tämä itse tykki. Tämän näköinen tykki kyseessä. Tilasin tuolta verkkokauppa.comista. Ja hintaa tällä oli, täytyy luntata tuolta, 519 euroa oli tarjouksessa, alennusmyynnit siellä edelleen menossa. Normaali hinta 598,90. Jännä muuten oli siellä sellainen juttu, että kun tämä ja se valkokangas, minkä tuossa sitten myöhemmin myös esittelen, niin tilasin ne erikseen, niin siellä oli paketti, missä oli täsmälleen tämä sama tykki. Ja sitten se täsmälleen sama valkokangas, niin kuin pakettina, ja sillä mainostettiin, että saat sen edullisemmin, kun ostit pakettina. No, jostain syystä siinä paketissa tämä tykki ei ollut alennettuun hintaan, ainakaan niin paljon kuin tässä erikseen ostettu. No, jos olisi ostanut sen paketin, missä oli se valkokangas ja tämä tykki yhdessä, se olisi ollut kalliimpi kuin että ne osti erikseen. Täsmälleen samat laitteet, joten kannattaa olla tarkkana niissäkin. Laitan linkin tuonne videon alle juurikin tähän tykkiin, että pääset katsomaan teknisiä ominaisuuksia ja muita, mutta lyhyesti jos tässä nyt lunttaa ne täältä paperilta. Projektiojärjestelmä, 3 LCD-tekniikka, valkovaloteho ja värivaloteho kumpikin 2500 lumenia. Toivottavasti se on semmoinen riittävä, että ei tarvitse ihan pimeä kämppä olla, että jonkinlainen kuva näkyy. Full HD-tarkkuus. Ja myös 3D-ominaisuus. Lasit myydään erikseen. Kuvasuhde 16:9. Kontrastisuhde 30,000:1. Kuva koko 34 tuumaa viiva 332 tuumaa, eli se on isoksikin. Mulla se valkokangas, minkä sitten myöhemmin esittelen, on 100 tuumainen. Lampun käyttöikä 4500 tuntia, normaalitilassa ja säästötilassa 7500 tuntia. Ja muuta sitten ominaisuuksia. Katsellaan sitten tästä tarkemmin vähän niitä. Katsotaanpa sitten tätä laitetta vähän tarkemmin. Tässä on nämä peruskäyttönappulat. Sieltä tehdään asetukset ja säädöt ja muuta sellaista varmaankin. Sitten tuossa on tällainen liukukytkin. Tästä säädetään tuo sivuttaissuuntaisen vääristymän korjaus. Pystysuuntaiselle vääristymälle näyttää olevan tuossa ihan nappulat. Saaneeko sieltä sitten asetuksistakin sitä säädettyä. Sitten tuolla on kaksi tällaista pyörivää säädintä. Toinen on tarkennus, voi tarkentaa kuvaa, ja toinen on sitten zoomi, eli voit zoomailla vähän isommaksi tai pienemmäksi, että sopii valkokankaaseen hyvin. Sitten tuossa vielä yksi liukusäädin, sillä avataan linssinsuoja. Ja ilmeisesti kun tämä on täällä kiinni asennossa, niin myös ääni on silloin poikki tästä laitteesta. Sitten tässä on lampun suoja, lampun suojakansi, eli sen alta löytyneen sitten lamppu. Sitten edestäpäin
tuossa on tosiaan sitten se linssi ja tästä se aukeaa linssin suoja, niin tuolla näkyy se linssi. Tässä on ilman ulostuloaukko, ilma kiertää täällä, viilentää tätä laitetta. Sitten täällä on tuo kaukosäätimen vastaanotin. Tässä on edestäpäin katsottuna oikea puoli. Siinä on ilman sisäänottoaukko. Ja tässä on tällainen huoltoluukku. Siellä on tuota suodatin sitten, jonka voi varmasti vaihtaa tai puhdistella aika ajoin, että menee puhdasta ilmaa. Tuossa on sitten tällainen pikkunen reikä, niin se on varmaan sellaista lukitusvaijeria varten, jos sellaista tarvii, että ei vorot vie mennessään tykkiä. Edestäpäin katsottuna vasen sivu, siellä nyt ei ole paljon muuta kuin tuommoisia varoitustekstejä. Tässä on sitten laitteen pohja ja täällä takaosassa on tällaiset pienet jalustat, joita voi rullailla pitemmäksi ja lyhyemmäksi. Ja tuossa edessä sitten on myöskin tuommoinen jalusta, jonka korkeutta voi säätää. Jos se on vaikka pöydällä tämä tykki, niin sitä varten nämä on. Tässä on laitteen takaosa liitäntöineen. Tuolla on virtajohdon paikka. Tuossa on normaali USB. Se on muistitikun esimerkiksi. Sitten on tuommoinen USB-B, eli pienempi USB. Se on tuommoinen huoltoliitäntä, eli kai jos sitä laitetta pitäisi jotenkin huoltaa tai päivittää jotakin, niin siihen voi kytkeä sitten tietokoneen tai jonkun. Sitten on tuo vanhanmallinen VGA-kuvaliitäntä, jos on VGA-liitäntä tietokoneessa. Sitten tuossa on äänen ulostuloliitäntä. Ja sitten on kaksi HDMI-liitäntää, joista toinen on tuo MHL-liitäntä, eli siihen voi kytkeä semmosia kännyköitä ja pädejä, joissa on tuki tuolle MHL:lle. Toimii ihan normaalina HDMI:näkin, mutta lisäksi siinä on tuo MHL. Sitten täällä on laitteen oma kaiutin. Täytyy sitäkin kuunnella, miten se soi. Tässä on kaukosäädin. Pieni ja kevyt ja näppärän oloinen. Kohta päästään testaamaan. Siinä oli siis itse laite. Sitten näistä tästä muusta sälästä, mitä siellä tuli mukana, niin tämä nyt oli sellainen lähinnä varoitusvihkonen. Tuossa on käyttöohjeet, pikaohje ja täällä CD-ROMilla on ilmeisesti sitten laajempi käyttöohje. No niin, jäämme odottelemaan huomiseen, kunnes tulee se valkokangas ja se kattoteline. Päästään sitten testaamaan tätä laitetta oikeasti. Kyllä sitä täytyy varmaan meikäläisen täällä testailla jo nyt, mutta sitten videolla ihan kunnolla. Eli minun täytyy odotella huomiseen, sä näet tämä ihan kohta. Huominen on saapunut ja niin saapuivat myös valkokangas ja projektorin, videotykin, kattotellin. Luntataanpas täältä kuitista, mitä nyt nämä oli nimeltään. Eli valkokangas on Leinwand-merkkinen 100 tuuman, eli kulmasta kulmaan 100 tuumaa. Manuaalinen, ei mikään sähköinen, vaan ihan käsivedettävä. 16:9 valkokangas, 16 sen suhde 9. Tämä kuvasuhde, tämmöinen laajakuva valkokangas. Sitten tuo projektoriteline Kingpin VPM 140-2V. Tämä maksoi 79,90 tämä projektoriteline ja sitten tämä valkokangas maksoi 139,90 ja verkkokauppa.comista kumpainenkin ja laitan linkin tuohon video alle. Ei muuta kuin aletaan purkaan paketteja.
Paketista paljastui luonnollisesti käyttö kautta asennusohje. Sitten tämä itse teline niin sanotusti, tämähän ei kovinkaan pitkä ole. Hyvin lyhyt teline, mutta kyllä se täällä varmaan riittää. Sitten tässä tuli 4 kappaletta tällaisia kiinnikkeitä. Tämä on sellainen teline, että tämä sopii aika lailla varmaan melkein kaikkiin noihin tykkeihin. Ei kaikkiin varmasti, mutta suurimpaa osaa. No kiinnikkeet voi kiinnitellä tänne ja niitä voi säädellä sitten erilaisiin kulmiin ja niin edelleen. Näitä on 4. Muistaakseni tuossa mun tykissä, mikä tuolla sivustalla nyt istuu, niin oli 3 ruuvipaikkaa. Niissä tulee 3 kiinnikkeellä sitten kiinni. Sitten nämä ruuvit, mutterit, prikat, mitä täällä on, tuli tämmöisessä nätissä muovisysteemissä, jossa on eritelty omiin lohkoihinsa kaikki kätevästi. Eli se täytyy sitten kasata tuonne kattoon kiinni. Vielä sen verran näistä kattotelineistä, että tuolla verkkokauppakomissa oli halvempiakin ja erittäinkin halpoja, mutta yksi, minkä ajattelin ensin ostaa, niin olin kyllä saanut haukkuja siitä, että melkoinen rimpula on. Ostin sitten tällaisen vähän kalliimman ja järeämmän. Siinäpä se nyt olisi. Voi olla tuo kattoon asentaminen vähän hankalaa yksinään. Täytyy hommata joku kaveriksi. Tää on tällainen kangas, missä on tällaiset mustat reunat täällä joka puolella. Eli se kuva pitäisi sitten saada kohdistettua tälle valkoiselle alueelle luonnollisesti. Tässä näkyy nyt tuota kattotelineen kiinnitystä. Eli siinä tuli mukana 4 tällaisia osia. Ja tässä mun tykissä on 3 paikkaa tuolle telineelle. Nuo on ruuvattu tuonne kiinni ja sitten tämä asetellaan siihen sopivaan kohtaan. Nämähän kääntyy tässä miten haluaa käännellä ne ja tämä sopivaan kohtaan. Ja tietysti niin, että tämä, sitten kun tämän jalustan laittaa, tämä mikä tulee kattoon kiinni, niin tykki tulee sitten suoraan valkokankaalle päin. Ja nämä ruuvataan tänne sitten kiinni. Mukana tulee olla avaimella. Varmasti passaa useimpiin tykkeihin, mutta ei voi luvata, että kaikki. Täällä on nyt laitteet asennettu, ainakin suurimmaksi osaksi. Tykki on siinä, valkokangas siellä. Laitoin tuonne kattoon tuommoiset kakkosvitos soirot, eli maalaiskielellä kakkosvitoslankut. Höyläsin ja maalasin ja laitoin ne kiinni kunnon ruueilla tuonne kiinteisiin rakenteisiin, koska tässä on lastulevykatto. Niin suoraan tuohon lastulevyyn ruuaaminen ei tuntunut houkuttelevalta. Tämä tykki ehkä olisi pysynytkin, mutta tuo kangas koteloinen on niin raskas, että kun se päistään tulee vain muutamalla ruuilla kiinni, niin en rohjennut sitä sillä lailla laittaa. Ja velipoika kävi siinä kaverina laittamassa, laitettiin tuo lankku ja sitten tuo kangas. Ja siitä tuli hyvä. Kuva tulee nyt tuolta mun läppäriltä. Mä johdot tässä nyt roikkuu vielä tällä tavalla, miten sattuu, täytyy ne laittaa sitten kunnolla, sähkönveto ja muu. Mulla on tulossa tähän myöskin semmonen pitempi HDMI-kaapeli, jolla saan kytkettyä kuvasignaalin tuolta kotiteatterijärjestelmästä. Eli tarkoitus on, että äänet tulee sitten kotiteatterijärjestelmästä ja kuva tykistä tai televisiosta. Semmoisen kytkimen myös on tilannut, jolla voi vaihtaa sitten nappia naksauttamalla, että meneekö kuva televisioon vai
tykkii, kun en kuitenkaan tykkiä aio käyttää jatkuvasti, vaan ihan perusjuttuja sitten TV-stäkin katon. TV on tuossa kankaan takana. Näkyykin ehkä vähän sieltä alta. Kuva on yllättävän kirkas, vaikka täällä on loisteputkivalot, hehkulampuvalo, kattovalo tuossa. Tuolla takana on tuollainen LED-valo ja sitten tuossa vielä tuo kuvausvalo paistaa. Silti kuva on aika kirkas. Laitetaanpa pyörimään sieltä joku YouTube-video. Sellainen, ettei tekijäoikeussyytteitä tule, niin mun omalta kanavalta. Alle 20. maailmanmestaruuskisoissa. Kanadan omalla maaperällä. Eli onnittelut pojille. Mutta se ei ole tämän videon aihe, vaan tuossa jokin aika sitten kerron vähän vinkkejä videolla. Kannettavan tietysti. Näin, äänet kuului tuolta tykin omasta kaiuttimesta. Sekin ihan kelvollinen tuommoinen hätävara, kun ei vielä ole saanut kytkettyä tuonne kotiteatterijärjestelmään. Ihan mukavasti siltä kuuluu ääni tuostakin. Nyt vielä sen verran, että tämä on koko ajan ollut tässä ekotilassa, eli sellaisessa säästötilassa. Lamppu kestää kauemmin ja kuva on pikkasen himmeämpi. Siitä huolimatta, vaikka täällä on valoa, niin tuo kuva on ihan ok. En tiedä, miten se siinä kamerassa näkyy, mutta täällä livenä tuo kuva on kyllä yllättävän hyvä tämmöisessäkin valomäärässä. Mutta vaihdetaanpas sen ekotilan ja normaalin tilan välillä. Normaalin tilan kun vaihtaa, niin kuva kirkastuu hieman ja samalla tuo tykin tuuletin lähtee pyörimään selvästi voimakkaammin. Ensin se tuntuu, että onko se niin kova ääni, että viittiikö sitä pitää ollenkaan siinä normaalitilassa, mutta kun sitten jotain elokuvaa katsoo vaikka, niin se peittyy kyllä se ääni sinne sitten, tuulettimen ääni, hyvin kevyesti. Ja siinä on nyt tosiaan se normaali tila ja tuuletin lähti pyörimään selvästi voimakkaammin. Mutta kun jotain ääniä sitten tulee elokuvasta tai muusta, niin ne peittää kyllä tuon tuulettimen äänet aika selvästi alleen. En tiedä, miten se tuulettimen äänen voimakkuus nyt kuuluu sinne videolle. Täytyy itsekin sitten katsella. Valoisuushan muuttui pikkasen, mutta ei se nyt niin hirveästi muutu. Vähän kirkkaammaksi kuva muuttuu. Vaihdetaanpa vielä tuossa pari kertaa. Jätän sen nyt tuohon ekotilaan. Se tuuletin vähän aikaa vielä hurisee vähän voimakkaammin, sitten hiljenee pikkuhiljaa sitä ekotilan kierroksille. Kuvan sai aseteltua tuohon valkokankaalle aika helposti. Se ei ole vielä ihan täysin tarkasti siinä, koska tuo tykki todennäköisesti liikkuu, kun laitan sitten noita johtoja kunnolla paikalle ja tulee sitten kaikki ne viimeisetkin johdot. Sitten lopullisesti asettelen sen kuvan siihen paikalleen. Tässä kankaassa on kattokiinnitysmahdollisuus ja seinäkiinnitysmahdollisuus. Minä laitoin kattoon jonkin verran irti seinästä, koska se laskeutuu sitten tähän television eteen jonkin matka. Tämä oli oikeastaan sellainen ainoa järkevä paikka täällä, mihin tämän pystyin asentamaan, niin sen takia tämä. Asettuu nätisti aina samaan kohtaan, kun sen vetää ihan perille asti. Ei ole ongelmaa siinä kuvan sijoittelussa sitten. No sitten kun tulee se pitempi HDMI-video ja saan kaikki johdot paikalle ja kaikki asetukset kuntoon, niin pitää tehdä vielä yksi video kotiteatterin äänten kerran. Ja laittaa sitten vähän pelivideotakin ja muuta sellaista näköiselle. Tällä hetkellä voin sanoa, että erittäin tyytyväinen olen tähän ostokseen. Näyttää tosi hienolta.